Mikä on kuin hiljainen vartija, joka valvoo kotiesi väsymättä? Se voi pelastaa sinun tai lähimmäisesi hengen. Me tutkitaan viikoittain kymmeniä koteja, ja osassa niistä on pahoja puutteita tämän osalla. Ajattele tilanne, jossa sä nukut ihan rauhassa kotona. Jos sun uskalias vartijasi on hereillä, vaaran tullen se herättää sut tähän ääneen. Sun vartijas on tämä. Palovaroitin. Pidä sinäkin huolta teidän paloturvallisuudesta. Varoittimen testinapista pystyt testaamaan vain äänimerkin ja pariston, et savuntunnistusanturia. Palovaroittimia on monenlaisia. Osassa varoittimista paristo pitää vaihtaa vuosittain. Toisessa ääripäässä paristo kestää koko varoittimen käyttöiän. Ja tää on tärkeä. Perusvaroittimen käyttöikä on 5 vuotta. Ja laadukkaankin varoittimen vain 10 vuotta. Palovaroittimen paikka on aina katossa. Muista, älä missään nimessä käytä vanhentuneita varoittimia. Nykyään uudiskohteissa palovaroittimet asentaa aina ammattilainen. Kiitos, että katsoit videon tänne asti. Pidäthän huolta, että teilläkin on paloturvallisuus kunnossa. Jos teillä on herännyt jotain kysyttävää sähköturvallisuudesta tai sähköasentajan työstä, niin sähkömies vastaa kommenteissa.